tuosta noin tuommoinen perunanpalavia joukkoon. Oho. Ei meinaa. Kaikki mahtuu kerralla kuormaajaan. Tervetuloa kokkinurkka. Teemme rusakkakeittoa ja tästä pitää kuoria aina nämä pois. Nämä saisi nyt pian vaahdot. Tulee kirkkaampi keitto, jos semmosesta tykkää. En mä tiedä, joskus sanotte, että tää on myrkyllistäkin, mutta oi oi, kuiski. Ei vaan parane. Mut se saa nyt muhii siinä, mä pistin puoleksessa tuntia siihen nyt muhimaan. Heitin jo vähän suolaakin sinne ja kohta heitän laakerilehden sinne ja sitten pippurit. Pippurit ja tuo suola ja lihaliemi kuuto, ne saavat siellä oikein muhii rauhassa. Pienentää vähän voi, ei tarvitse noin voimakkaasti kun haudutellaan. Se on nyt puolitoista tuntia muhinut täällä lihat ja varmasti on maustunut. No oikein koitan tosta, että irtoako siitä mitään. Mennä takaisin. Irtos aika mukavasti. Eikä se keittäminen siihen lopu. Me lisäämme sinne nyt sipulin vasta. Sipulin saa olla reilusta. Se antaa siihen hyvää lisäpotkua. Sen verran isoja paloja, ketä maistuu ja tuntuu. Kiskastaa sinne porkkanoita. Vai tekisikö tuollaisia perinteisiä? Tulee aikalla kasvispainotteinen nyt. Oho! Se meni sinne hiirille, mutta onneksi ei ole hiiri. Oliko näitä nyt 5 porkkana? Tulee perunat. Niin mä vedän vähän tälläin vuorotahtiin. Ette varmaan nähnyt mitenkään, mutta näin. Oho, näin pieni. Näin meillä perrat kuorita, halkasta. Sitten kun haluaa oikein pieneksi, niin sitten vedetään vielä tuosta sillä lailla toisinpäin.
Elikkä näin. Ensin tästä. Sitten tästä. Sitten täältä. Ja sitten täältä. Noin. Se saa muhia siinä nyt. Puolesta tunnista tuntiin. Sillä ei ole siinä mikään kiire, eikä muullakaan. Kuinka moni on syönyt rusakokeittoa sormi? Mä luulen, että tässä voi käydä nyt niin meikäläisellä ainakin. Mutta tuo maistetaan nyt. No, se irtoaa aika hyvin. Aika hyvin irtoaa tuolta. Tai sitten ei. Mutta syömään käsin lopuksi. Kahtokin. Mie maista. Voi pojat. Ja pari tyttöä. Joku sanoi joskus, että ei saa rusakkoa pilata millään keitolla, että se täytyy tehdä aina paistia, mutta tuo. Kyllä tää on niin komiaa tämäkin, että 5/5. Tosta noin tommonen perunanpalavia joukko. Oho. Ei meinaa. Kaikki mahtuu kerralla kuormaa ja. Ei mitään muuta kuin tsemppiä.